Tveri si va. Kuusin. Oh-oh. Joo. Niin kuusin minäkin. Tää räjähtelee ihan vitusti. Joo, ei mene kovin vahvasti tällä hetkellä. No vittu, just mä sain sen sinne. Räjähdys vaan vittu. Nyt toi menee pois toi. No hyvä, koska mä olin tän tarpeessa. Älä laita se enää sinne päin. Se on noin korkea jo. Mä ruus tappo mut. Ruus toi pitkä tolleen päin. Mä tapoin myös itseni. Mun tää tyyli enemmän sinisiä paloja kuin keltaisia paloja. Unstable. Ei tullut twisti onneksi. Miten toi räähti mikä tonne? Tolleen. Mulla on tuo pitkä, mä heitän vaan se holdi kunnes vittu tää menee pois, niin sit se ei enää oo semmonen unstable. Aika nopeasti tää vaikka tuli. Mitä vittua tässä tapahtuu? Tää lagastaa jotain. No, multa ei käynnisty tää lakko. Neljä tois, viis tois. Mä teen tän 16 rivin nyt. Vähän huonosti, mutta...
palaelikkunaa. Joo, starttaa sitä, että kuolee yleensä. Oi vittu! Taas sille jäi toinen kikkihirto. Mulla oli tommosia... Ui persele. Vaan räjähti. Ilman vittu. Vittu mua leijuva perse. Pillu. Oh, congratulations. Oh, mul tää rähti ihan vitusti, ihan vitu huonosti vielä. Nyt joku terroristi pääsi irti. Jep. Muna meni vittuun taas. Hyvä. Ei. Ok. Ei tässä pelissä. Joo, nopee. Oh shit. Pyöräilyä vitusti tuli. Sori. Mun kattaisi holdit, mä en painoin väärän nappua. Noin pitkät paalto ei kovin hyvin, joku tässä näin vähän tilaa. Ei, me tarvitaan yks tohtoja. Hyvä. Saatiin sen. 119, no niin kuole paska. Ei, se oli vasta kanser. Jebor. Aika tasainen. Joo, hyvää työtä. Se hardas tohon. Mitä? Vitu hard perse mua ihan vitusti.
Aa, onko? Keko vissiin pistänyt tuon menee. En tiedä, mä ois mulla kaikille samalla. Saman verran kontribuutioa. Ihan! Aha! Nice! Vittu se harnas paljon. Älkää kuuleeko se on puun täällä. Oi perkele. Oho, Tetris hardei. Mikä se pois, kun tulee joku toinen tommonen juttu? Mä en tiedä, mitä se huoruus tapahtuu, mä vaan melkein auto pailottaa tätä. Maks tulee lakko kohta. Jep. Ruusu varmaan tarvii sitä. Näytä kuolta. Älä ruusuta tänne, kun sä tapoit mut. Ei voinu laittaa sitä hyvää muollekaan. Sä ois voinu laittaa sen holdiin. Noi pitkät paat on vähän ei! Mun kusi perse. Okei, kattoko mitä täällä on tapahtunut. Mä näin jo. Tragedia. Mä näin jo. Kaikki näkyy. Ei mä tragedoin lisää. Okei, mä kuolen soleen. Tää on vitu surullista. Mä oon se harras kaks ylintä mulla. Vittu.
Mitä? Oi, ei ollut kovin reilu temppu. Nyt jos mä saisin pitkään. Oh, yes. Mä voin vähän polttaa vähän rivejä meille. Mä se ei tuntu vistiä. Vittu oli... se. Oho, no onneksi mä just, kusin just oikea se aika. Oho, mulla on tosiaan vittu. Varmaan riittää. Vaikka se oli vaan 14. Miten menee? Miten se... Shiiit. Vissyy. Mitä? Vittu. Onks tää nyt Skorpio? Oh. Okay. Ok, Skorpio alkaa vittu heti ampua kovin. Ei, just kun mä olisin tarvinnut ton holdin. Me holdin nyt vittu. Nyt tarvitsis pitkään... Vittu ei sitten. Tarvitsis ainakin kaksi pitkää. Miten niin mukaan en vittu? Mitä vittu persettää kusettaa? No Skorpiot aina vähän kusettaa. Ah, twistas. Ah, vittu se kusi just pillon taas väärällä hetkellä. Mikä on hikin oikein hetkeä kusta pillu? Oho, oi saatana! Iku vittu! Oi vittu! Hattu ihan suoraan perseet vittu! Ah. Tossa tuli ihan vittu. Oli... millimetrin pääs lakkoon. Ok. Niin mä saan tän lakoon ehkä, no... Tarvit yhden rivin. Ui saatana.
Onko se kuolema? Mitä vittu sille mitään rivei? Tää on aika kertomassa. Voi saatana. Mä kuolen ihan just. 16 attack. Sit se on noin paljon. Mä vittusta. Menee vähän heikosti. No nyt ainakin. Miten vitus se saa noin rivit pois? En mä tiedä. Näkö sä saa Tetrixan tai jotain? Mitä kusetus? Kaikki lakon. Vittu, seuraaksen saadut palkankorotukset vaan menetet. Tuli inflaatio se. Oi vittu, sä laittokin tän... No mitä helvetti? Miten se voi kombottaa noin paljon? Reba on ihan vitu hidas. Niin on. Ja se yleensä on näin hidas. Mä en tiedä, mitä yrittää. Mua se ei nyt hyökkää hetkeä. Mä kyllä saan tää selvitettyä kyllä. Ei nyt. Ai ai vittu, mä painoin vaikas vittu spacea. Mitä? Mä oon antanut mun kääntää tota. Ei! Ei, se elossa! Mä herään just tänkin. Eiks lä... Menit mun tänky jo! Mitä vittu? Mä yritin. Mitä kusetusta? Skorpio oli ihan vitu perse. Mä yritin... Aaaa, oh, shit! Mitä persettä?